No, morjesta taas. Itse asiassa tämä tuli tässä ihan yhtäkkiä. Äsken tuossa kuvasin videota sähköauton vähän niin kuin latauksesta, kotilatauksesta ja sähköauton hankinnasta, onko nyt järkevää, ja vakuutusmaksusta. Aiemmalla videolla käykää katsoa, jos et ole katsonut, niin kävin kaupassa ja tulin tähän pihaan. Niin ajattelin, että teenpä saman tien videon tästä MG4:n sisustasta, mitä on mieltä tästä. Ja nyt otin tästä linssistä pois tuon vakautuksen, koska digitaalinen vakautus, niin se supistaa tätä kuva-alaa. Niin nyt ei ole vakautus päällä, että saadaan vähän laajempi kuva-ala. Toivottavasti ei hirveästi tärisi ja heilu kamera. Mutta katsotaanpa nyt tätä sisustaa vähän täällä. MG4:sta. Mun mielipiteitä. Siinä on ovea, ohjauspyörää, näytöt, kojelauttaa. Tuo vaihteen valitsi on tuollaisella kelluvalla systeemillä ja kuppitelinettä ja muuta. Tämä on tämmöiset kankaiset, vähän niin kuin kankaiset nuo matot. Myyjä kyllä sitten mulle lupasi, että ilmoittelee, kun tulisi tämmöisiä kumimatteja ja sopuhintaa. Ehkä jopa ilmoitteeksi saisi kumimatot sitten tähän, katsotaan miten käy. Mutta siis tämähän ei ole mitenkään niin kuin minun mielestä sellainen, no niin, saahan vähän valoista taas, niin kuin mitenkään niin kuin sellainen premiumin oloinen. Tai sillä hyvin simppeli ja pelkistetty, yksinkertainen. Ehkä jotakin tämä leijuva, kelluva vaihteen valitsin täällä sitä lukuun ottamatta, tämmöisiä jotakin. Niin. Aika yksinkertainen, yksinkertaisen oloinen eikä sellainen premiumin näköinen. Elikkä tänne kun tulee sisälle, niin kun ensimmäisen kerran tän näin tältä sisältä, niin ei tullut niin kuin mitenkään semmoista, että vau, wow, onpa hienon näköinen. Semmoista ei missään nimessä, mutta tuli semmoinen, että ihan perus, nätti. Ei mitään, mikä häirittisi. Ei mitään erityisen huikean näköistä. Sillä lailla ok. Täällähän on ovissa esimerkiksi tässä muovissa. Tämä nyt ei ehkä ihan pahinta mahdollista kovaa muovia ole, mutta aika kovaa kuitenkin. Tuossa on vähän pehmeitä tuo, täällä on pehmeitä tuossa. Tuolla taas kovempaa muovia. Siinä on pientä tuommoista kuviointia pinnassa. Niin kuin sanon, ei mitenkään premiumia. Ei mitenkään huikeeta. Tää on kans tämmöstä, tässä on tää melko kovaa tässä ovessa. Tässä kojelauvassa on tämmöstä pikkusen pehmeitä. Siinäkin on vähän kuviointia tuossa muovissa. Eli ei mitenkään semmoista luksuksen oloista, mutta ihan perus, hyvä perusnätti. Ohjauspyörä on kyllä minusta aivan loistava. On tämmönen vähän niin kuin kulmikaskin. Olisiko se, että näkee tuon näytön tuolta paremmin, vai mikä siinä on ideana? Alahalla on tämmöinen mötikkä. En tiedä, mikä siinäkään varsinkin on ideana, mutta tämä on nätti mun mielestä ja todella hyvän tuntunen. Viikset toimii hyvin. Ja nätisti, ei mitään ongelmaa. Näytöthän näissä on aina vähän semmosia, jos vaan ulkonäköä puhutaan, niin näissä sähköautoissa ja muissakin autoissa, missä nyt näyttöjä on, niin se on minusta aina ollut sillä tavalla, että on rakennettu auto ja sitten on keksitty jälkeen, että hei, laitetaanpa siihen näyttö tai laitetaanpa vaikka kaksi. Sitten ne lätkästään siihen jotenkin vähän niin kuin irrallisen näköisesti. Mutta se nyt ei ole vaan tässä autossa, se on varsin yleinen tuommoinen vaikutelma. Joissakin on vähän siistimmin, niin saattaa olla yhtenäinen tuo, tai onko se nyt siistimmin, mutta eri tavalla yhtenäinen niin kuin tuo ikään kuin kaksi näyttöä, mutta ne on yhteen rakennettu. Tämä jakaa ehkä vähän mielipiteitä, tämä kelluva vaihteen valitsin tässä. Minusta se on ihan siisti ja jännä. Hanskalokero lähtee napista auki, se on aika pieni, mutta eipä siinä tarvitse hirveästi olla tavaraakaan. Tässä on mustaa muovia tämmöistä, sekin on vähän makuasia, tykkääkö tämmöistä mustasta muovista. Tuuletusräppänät siinä, tuossa on samanlaista mustaa muovia.
siellä on kuppiteli. Nyt tuolla alla on sitten niin se perinteinen tupakan sytkäliitin. Siinä ei kyllä mitään tupakan sytkää ole tuota tässä autossa. No en mä nyt sinne rupea kuikkiin, niin hankala. Siinä on vaan tulppa. Sieltä saa sen 12 voltin jännitettä sitten ja siellä on USB-A ja USB-C liittimet. Tuossa on tuota säilytystilaa. Jonkun verran. Ja sitten tässä on tämä käsinoja. Ihan muhkea, hyvää. Hyvän tuntunen pehmeä käsinoja. Ja siellä on alla säilytystilaa kanssa. Sitten tuolla on, näkyykin pohjassa tuommoinen merkki, niin se on joku semmoinen, että jos auto ei niinku huomaa, havaitse avainta, niin tuonne kun se lykkää, niin se ottaa niinku lähikontaktilla sen sieltä kuitenkin sitten tuolta pohjalta sen avaimen. Täällä on aurinkolasi, teline, aurinkolasi kuppi. Siitä valot syttyy, kun ovet aukaisee. Ja tuossa on tuommoinen hätä-sos-kytkin. Ei se toimi ainakaan mulla tässä autossa. Tai siis toimii kai se, mutta se yhteys ei ole sillä, että nyt ainakaan päällä. Että se jonnekin hätäkeskukseen tekisi hälytyksen tai minnekään, kun painaa, mutta on semmoinenkin. Aurinkolipat. Peiliä on siellä. Katsotaanpa tuota takapenkillä vielä. Tää on nyt mulle hyvä. Mä saan 84 pitkä. Hyvä ajoasento, niin katsotaan mahonko mä tonne taakse. En oo kertaakaan siellä käynyt. Hei, täällä on mun ruoka. Kävin kaupassa. Kengät kopistellaan. Ja vielä mahtuu. Ihan ok, vaikka mun 184 ja mulle on tuo penkki niin kuin sopiva. Ja vielä täällä mahtuu olemaan. Täällä samanlainen muovi jatkuu. Täällä ei ole takavaloa kylläkään. Ollenkaan. Yksi USB-liitin taakse, että oli tommonen pieni säilytys rasia ja sinun lumiharja. Kartaani tunnelihan tässä ei ole juuri minkäänlaista. Se on pieni kohouma. Joissain sähköautoissa on ihan selvä, kun on rakennettu bensavehkeiden polttomoottoriautojen rungolle, niin tässä kauhea kartaanitunneli. Tässä ei joku pieni tuuman kohouma, että sikäli ihan jees, keskimatkustajallakin ihan ok jalkatila. No täällähän tässä versiossahan on tässä 2023 mallissa nämä kahvat täällä yllällä, sitten ei täytyy siinä 22 mallissa olla. Korjatko, jos muistan väärin. Niin mitä siellä kuljettajalla ei ole. En ole tuotakaan havainnut. Kuljettajalla ei ole, mutta etumatkustajalla ja takamatkustajalla on. Täällä on vähän hämärää, huono valaistus, mutta on ne täällä. Penkithän tässä kaatuu, saa konttiin tilaa enemmän, mutta se on sitten vähän eri asia. Penkit on hyvät. Mä oon niinku koskaan autossa, kun mä oon sillain vähän ajanut eri autoja, niin kokenut mitenkään, että joku tietty penkki olisi erityisen huono tai tietty hyvä. Ne on ihan hyvät istut täällä takana, samoin tuossa ees. Oikein hyvät penkit, mutta ei varmaan mitkään maailman parhaat. Ei missään nimessä, mutta oikein hyvät. Joo. Tää on tämmönen perushyvää, perustyylikäs. Ei oo niinku semmosia tosiaan asioita, mitkä nyt pistäis silmään pahasti täällä. Häirittis. Mitenkään. Mutta ei tosiaan tuu semmonen huikee elämys, kun tänne sisälle tulee. Muista on jotain pikkusen tullut. Purnausta, saanko mä käännettä tätä niin, että takapenkillä noista turvavyölukoista, että ne painuu tuonne piiloon, kun yrittää turvavyötä laittaa, se on hankala laittaa, mutta no, mulla on kerran ollut täällä kyytissä ihmisiä, eikä nyt hirveästi sitä kyllä valittanut, tai itse asiassa ollenkaan, mutta
No sinne ne aika nätisti painuu kyllä karkuun, mutta pikkujuttuja sellaiset. Tämmönen. Toivottavasti kamera ei heilunut ihan hirveästi. Itse tykkään tästä kyllä ihan ok. Ok, että ei ole sillä valittamista, mutta jos joku hakee semmoista oikein premiumin tuntua ja huikeeta elämystä, kun tulee auton sisälle, niin tämä ei ole varmaan se oikea auto.